Hei vei, hampaton läski on tässä nyt iltamaistelulla ja olisi tarkoitus maistaa Estrellan Silli Bg Cese Boosteja. Cese Boost on Snask-hyllyn hauskin pakkaus. Se vankitsee katseesi ja vie kielesi mennessä. No en kyllä halua, että vie mun kieltä yhtään mihinkään. Yhdistimme täyteläisen ainon settarin siliin ja lisäsimme mukaan parpin, eikö joku parpi, savuisuutta. Herkulliset juustopuhuvit tuovat iloa sekä juhulaan että arkeen ja sopivat nautittavaksi yksin tai yhdessä. No, kokeillaan. Vähän rupsaukselta tuoksahti toi, kun avasi pussi, mutta semmoinen skikuli siellä on. Maitelhan. No, tässä kyllä hirveästi hilliä maista. Ehkä savuisuutta pikkusen. No ei tämä paha ole, mutta olen saanut tujumat mautolla. Siitä pakko vähentää pisteitä. Ihan hyvä juustonaksun maku tässä kyllä on sitten, että annetaan 3,5/5. Noin. Mutta jotta hei, ruoka ei olisi liian terveellistä, niin vedetään vähän simoja suihin. Oi. Tekivä se höpö. No niin, hyvät yöt vaan sinne kaikki.